Mä tykkään Nevelillä erityisesti mun ihanista työkavereista. Sellainen yhteistyö ja yhteisöllisyys myöskin motivoi mua arjessa. In our everyday, growth is truly present. It's fantastic when I'm talking to people here, different people from different teams. We always talk about doing something better and growing. It's about innovation. So it's truly every day. It's by the coffee machine, it's in the updates, it's in the meetings. So I truly love that culture. Jag tycker kulturen på Nevel kännetecknas av samarbete över ländernas gränser. Minua motivoi se, että pääsen käymään niitä keskusteluja yhdessä meidän asiakkaiden kanssa ja kehittämään sitä yhteistyötä pitkäjänteisesti. Sustainability is a key building block for Nevel's business and operations. And we have been focusing on our sustainability approach for the past 6 years. We have 2 key focus areas. One is safety and the other is CO2 emissions reductions in energy production. These are very important to us. En av de viktigaste delarna av vår kultur är den svenska fikan. Nej, jag ska börja om.